Moikka ja tervetuloa seuraamaan papin hetkeä. Mi on Imatran seurakunnan pastori Heidi Hakulinen ja tässä miulla on mukana kirkkokoira Noel. Mi on tähän mennessä saanut aika paljon kysymyksiä siitä, että mikä on kirkkokoira ja mitä se tekee. No mi ajattelin, että tässä miun papin hetkessä mie voisin hieman valaista tätä kirkkokoira-ideaa ja kertoa vähän siitä, mitä me ollaan Noelin kanssa tehty. Vuosia sitten, kun olin ensimmäisiä kertoja seurakunnalla töissä kesäteologina, huomasin, että on yksi aihe, joka saa keskustelun alulle ja ihmiset rentoutumaan. Se aihe on lemmikit. Esimerkiksi, kun olin rippileirillä ohjaajana, myös ne syrjään vetäytyneimmät ja hiljaisimmat nuoret tulivat mukaan keskusteluun silloin, kun oli kyseessä lemmikit. He näyttivät kuvia ja videoita puhelimista ja kertoivat niistä kommelluksista, joihin ne omat eläimet olivat joutuneet. Sen jälkeen heidän oli helpompi keskustella myös muista asioista minun kanssa, kun se ensimmäinen yhteinen sävel oli löytynyt. Ja kun olin pitämässä hartauksia, huomasin, että myös ikäihmisille eläimet ovat mieluinen keskustelun aihe. He kertoivat elämän matkansa aikana olleista eläimistä ja myös usein harmittelivat sitä, että eivät enää voineet ottaa lemmikkiä syystä tai toisesta itselleen. Mutta olisivat kuitenkin halunneet vielä silitellä kissaa tai käydä koiran kanssa lenkillä. No, aloinkin sitten miettiä, että kun on olemassa monenlaisia ihmisten kanssa työskenteleviä koiria, niin niitä kaverikoiria, koulukoiria kuin myös terapiakoiria, niin miksei seurakunnallakin voisi sitten olla sellaista kirkkokoiraa, joka on tavallaan kaverikoiran ja terapiakoiran sekoitus. Aloin tutkia sitten sitä aihetta tarkemmin ja huomasin, ettei tämä mikään uusi idea ole. Kyllä Suomessa kirkkokoiria jo ennestäänkin on. Sitten aloinkin pohtia, että millainen kirkkokoira sopisi juuri minulle työkaveriksi. Pitkän pohdinnan ja taustatyön jälkeen päädyin valitsemaan roduksi Border Collien ja löysinkin elämääni ensimmäisen ikioman koiran, Noelin. Ja siitä meidän yhteinen työtoveruus on alkanut. Noel on hyvin ihmisläheinen, oppivainen ja sopivan energinen koira juuri minulle ja kirkkokoiraksi. Jo ihan pennusta saakka olen kouluttanut Noelista kirkkokoiraa, käytännössä siis totuttanut Noelin erilaisiin ihmisiin, eri-ikäisiin ihmisiin. Olen ottanut Noelin moniin tilaisuuksiin ja erilaisiin paikkoihin mukaan. Perustottelevaisuutta harjoitellaan ihan joka päivä, mutta se suurempi koulutus on vasta edessä, sillä Noel on alle 2-vuotias ja vielä aikamoinen koheltaja. Eli kun sitä ikää ja myös malttia alkaa löytyä, on tarkoitus jatkaa koulutusta eläinavusteisen työn pariin. Kirkkokoiran tehtäviin kuuluu sitten monenlaista. Pääasiassa kuitenkin tarkoitus on tuoda iloa vauvasta vaariin, auttaa ihmisiä rentoutumaan, kun he keskustelevat papin kanssa. Ja myöskin kirkkokoira voi tuoda lohdutusta vaikeina aikoina. Kirkkokoira kulkee siis erilaisissa seurakunnan tapahtumissa ja leireillä mukana ja onkin ollut jo monessa tähän mennessä mukana. Tiivistetysti, me ollaan molemmat kirkkokoira Noelin kanssa teitä varten.
meitä saa tulla moikkaamaan niin seurakunnan tapahtumissa kuin myös ihan lenkkipolulla. Ja meille voi myös ehdottaa uutta toimintaa ja tapahtumia, joihin haluaa meidät mukaan. Kaikki ideat ovat tervetulleita. Käydään sitten vielä lopuksi katsomassa, millä lailla Noel kävi tutustumassa Tainionkosken kirkkoon.